Moi kaikki, tää on Jami Kitara. Tervetuloa kanavalle. Tänään mä lähden vähän näyttää teille, että miten soitetaan barresointuja ja miten sä saat käytännössä e-kieleltä kaikki mahdolliset soinnut soitettua. Duuri sekä mollisoinnut barresointuna. Mutta sitä ennen mä haluan muistuttaa, jos dikkaat mun videoista, tsekkaat näitä videoita, niin muista tilata kanava. Ja laita kello päälle, ettei jää yksikään postaus huomaamatta. Elikkä kitaristin tärkein apu on barresoinnut ja niiden käyttäminen soitossa. Mä oon paljon puhunut näissä mun videoissa, miten peukun käyttö on tärkeää, mutta barresoinnuissa sun ei välttämättä tarvitse heti ottaa sitä peukkua käyttöön. Mä aina kannustan siihen, että se kannattaa ottaa soittoon mukaan, niin sun on paljon helpompi soittaa. Esimerkkinä, jos me mietitään G-duurisointua, se on tässä kolmannella välillä. Näyttää tältä. Mä voin soittaa sen tälleen normaalityyliin, mutta mä soitan sen aina tälleen peukkutyylillä. Kuulostaa täysin samalta. Helpompi ehkä soittaa tälleen peukalobassossa, että sä taitat kokonaan tänne käden. Musta tuntuu, että tää niinku tällainen normaali barresoittotyyli rasittaa paljon enemmän sun rannetta kuin tää, niinku että sun käsi on normaalissa asennossa tässä näin lepää tällä peukulla. Mutta tänään mä näytän noin soinnut teille normaalilla barretyylillä. Tässä on nyt tärkeää muistaa ja oppia, että miten ne sävelet menee. Eli ihan musiikin teorian peruspilari, että miten päästään C-stä C-hen ja mitä säveliä siinä on välissä. Eli katsotaanpas mitä säveliä siellä on. Eli meillä on C, sitten meillä on sis, sitten meillä on D, sitten meillä on dis, sitten meillä on E, sitten meillä on F, sitten meillä on fis, sitten meillä on G, sitten meillä on gis, sitten meillä on A, sitten meillä on ais ja sitten meillä on H. Ja sitten me tullaan oktaavi ylempää C-hen. Ja tänään kun me katsotaan nämä barresoinnut tällä E-kielellä, missä soi kaikki kielet, meidän on tärkeää tietää ja opetella ulkoa, että mitä meillä on jokaisessa näissä välissä. Kun me lähdetään käytännössä tuosta E-duurista, joka myös on barresoinnun muodossa, mutta siinä toi satula käytännössä soittaa sen etusormen barren, joka painaa nämä kaikki kielet alas. Eli kun me lähdetään katsoa tuosta paksuimmalta kieleltä E-kieleltä kaikki nämä soinnut läpi, niin meidän on pakko opetella ulkoa, että mitä näissä jokaisessa välissä on. Eli vapaa E-kieli. Sitten on F. Sitten on fissa. Sitten on G. Sitten on gis. Sitten on A. Sitten on ais. Sitten on H. Ja sitten on C. Sitten on sis. Sitten on D. Ja sitten on dis. Ja sitten me tullaankin oktaaviin ylemmälle E-hen. Ja kun me lähdetään liikkeelle, niin ensimmäinen barresointu, mikä tulee, niin on F. F-duuri. Se menee silleen, että sä soitat etusormella. Tässä on nyt tärkeää, kun se tulee sattumaan. Jos sä et ole ikinä soittanut, niin tää tulee sattua sua hetken, että sä saat tämän voiman tähän, että sä pystyt painaa tällä etusormella nämä kaikki välit niin, että jokainen sävel soi. Ja tää kun sä saat ton voiman, niin se on ainoastaan harjoitusta ja sitä, että toistoja ja sä kehität sen lihaksen, että sä saat painettua sen ilman kipua, mutta ikävä kyllä, jos sä et ole ikin soittanut barresointui, niin se tulee sattumaan. Pikkusen ainakin.
Joka tapauksessa, katsotaanpas nämä soinnut läpi nyt. Elikkä sulla on tää F tässä ekalla, niin tää mitä sä painat täältä E-kieleltä, niin määrittää tämän soinnun nimen. Meillä on niinku F painetaan tosta E-kieleltä ja sitten nimetön ottaa C-sävelen, pikkurilli ottaa tuonne F:n tuolta oktaavina ja sitten nimetön ottaa ja keskisormi ottaa tuolta ton A:n. Ja tämä etusormi painaa noin 2 tuolta myös tässä samalla. Se kuulostaa tältä se F-duuri sointu. Elikkä F, C, F, A. C ja F. Näissä soinnuissa toistetaan samoja säveliä, siksi niistä tulee tällaiset hyvän kuuluiset. Ja sitten kun me halutaan soittaa fissä, niin se on heti tuossa seuraavaksi. Muistutan vielä uudestaan, että opetelkaa nämä E-kielen sävelet, mitä tästä tulee ulkoa, niin sitten tiedätte aina, minkä soinnun te soitatte. Elikkä vapaakieli E, sitten tulee F ykkösnauhalta, kakkosnauhalta fissä, kolmosnauhalta G, nelosnauhalta gis, vitosnauhalta A, kutosnauhalta ais, seiskanauhalta H, kasinauhalta C, ysinauhalta sis, kymppinauhalta D ja 11 nauhalta dis ja sitten E. Oktaavin korkeammalta kuin tää vapaa. Me katsottiin toi F-duuri. Seuraavaksi tulee fis, koska siinä on fissä kakkosnauhalla. Ja samalla lailla painat ne kaikki. Niissä on eri sävelet totta kai. Siinä on fissä, sit siinä on sissä, sit siinä on fissä, sit siinä on ais. Ja sis ja fis. Ja fis-duuri. Ja sit tulee G-duuri. Ja tämä sointuhan on sama kuin tää cowboy-sointu. Ja siinä on taas etusormi soittaa G:n, nimetön soittaa D:n, pikkurilli soittaa G:n ja H soi tossa keskisormella. Ja sitten etusormi soittaa D:n ja G:n. Ja sen jälkeen tulee gis, duuri. Tossa se on. Etusormi soittaa gis. Nimetön soittaa dis. Pikkurilli soittaa gis. Keskisormi soittaa C. Etusormi soittaa tuolta samalla, kun se on barrena. Se soittaa dissän ja gissän. Ja täältä se gis-duuri kuulostaa. Ja sen jälkeen tulee A. A-duuri, joka on sama kuin täällä. Cowboy-sointu. Siinä on A, sit siinä on E ja A ja sis ja E ja A. Noin ne vaan menee. Ja sitten A:n jälkeen tulee ais ja se on ais-duuri. Ja siinä on sävelet ais, F, ais, D, dis ja ais. Ja sen jälkeen tuleekin H-duuri seiskanauhalta, koska siinä on H pääsävelenä etusormella. Siinä on H, fis, H, dis, fis ja H. Ja sitten tulee C-duuri kasivälistä. Siinä on C, G, C, E, G ja C. Sitten tulee sis. Siinä on ysivälistä sis,
gis, sis, F, gis ja sis. Ja kymppivälistä tulee D. Siinä on E-kielellä D, A 12 välissä, D pikkurillillä, Fissä tossa keskisormella, A ja D. Ja se on taas sama kuin täällä, tää cowboy-sointu. Sun ensimmäinen sointu, mitä sä opettelet, eikö näin? Nyt me ollaan täällä kymppivälissä, me voidaan soittaa barresointuna se sama sointu. Sitten meillä on 11 väli, meillä on dissa. Sitten meillä on tossa nimettömällä ais. Pikkurilli dissa. G keskisormella. Ais tuolla taas. Ja sitten dis. Ja sitten me ollaankin E-duurissa. 12 nauha. Ja sehän on sama kuin tämä cowboy-sointu täällä avoimien kielien ykkösvälissä. Ensimmäisissä soinnuissa, mitä sä opettelet. E-duuri. Se on myös täällä. Barresointuna. Siinä on E, siinä on H, siinä on E, siinä on gis, siinä on H ja siinä on E. Nää alkaa mennä jo niin tänne kapealle osastolle, että täällä ehkä ei kannata enää soitella noita barresointuja, jos et ole pieni sorminen. Ja myös muistakaa se, että pitää olla hyvä kitara ja hyvässä hienovireessä, että se kuulostaa soi täällä samassa vireessä kuin täällä. Mä tuun näyttää jossain videossa teille kitara hienovirittämisen. Se on tosi tärkeä ominaisuus, mikä kitaristilla pitää olla osaamistaitona, että sä pystyt säätämään myös huonon kitaran hienovireeseen. Tää nyt on tosi hyvä, kallis Custom Shopin Telecaster. Tää on lähtökohtaisesti jo säädetty niin hyvin tehtaalla. Tässä on myös noi tallapalat vähän semmoset, että näitä on vaikea hienovireeseen saada, kun tässä on 2 kieltä kerrallaan. Pikkusen on joutunut tätä säätämään, että mä oon saanut tän hyvin toimivaa ja hienovireen kundikseen. Tässä me huomataan, että kun meillä on täällä E-duuri, niin meillä on toi satula, mikä pitää periaatteessa ton sun etusormen barreotteen. Eli se on käytännössä sama kuin täällä olisi toi satula, sä soitat ton. Se menee kaikissa näin, että jos sä laitat kapon, eli sen, että sä haluat siirtää sun koko kitaran vireen, niin sä laitat sen tohon, niin sulla on niinku periaatteessa F-duuri helppo soittaa niinku tällaisella otteella, E-duuri-otteella. Mut katsotaan ne myöhemmissä videoissa, ne menee vähän edistyneemmille käyttäjille näin sanotusti. Nyt me tänään keskityttiin näihin barresointuihin ja miten ne menee tässä tonne 12 nauhaa asti. Noin. Ja idea on opetella nämä kaikki. Tiedät mikä on esim. Tossa. Siinä on gissa, mikä on tossa. Siinä on aissa. Aisduuri. Ja sitten tuossa on H. Koska sit kun sä opit nää, niin sä voit soittaa esim. Ihan minkä vaan biisin, mikä menee duuripohjalta näillä eväillä. Jos se menee vaikka G, C ja D ja G, niin sit sä vaan mietit, että ahaa, tossa on G. Ja missä se oli C? No se oli tuolla 8. väli. Missä se oli D? Se tuli C:n jälkeen 10. väli ja sitten takas G:hen. Elikkä sä saat säestettyä näillä eväillä monia biisejä. Elikkä onks toi biisi tuo Irvini, Simmarit, Sammarit, Kummarit ja Pipo? Simmarit, Sammarit, Kummarit ja Pipo, kun ensi kertaa sun mä näin. Jotenkin noin. Mutta
joka tapauksessa biisejä löytyy satoja, jopa tuhansia duuribiisejä, mitä sä voit niinku pelkästään näillä barresoinnuilla. Näytä nopeasti, miten sä muutat tällaisen yksinkertaisen barresoinnun molliksi. Mä teen siitä kokonaan oman videon, että voidaan katsoa nämä myös siitä ja sitä kautta opitte nämä sävelten paikat tässä otelaudalla. Mutta esimerkiksi jos mulla on tossa G-duuri ja mä haluan sen molliksi, niin mun ei tarvitse ottaa kuin tää keskisormi pois ja painaa tällä etusormella, niin sit tulee täysin kuulokuvalta erilainen, eli molli, G-molli ja duuri ja molli. Et jos mä haluan vaikka soittaa Hurricanesin Only One, se menee silleen C, A-molli, F ja G-duuri. Niin sit se menee näinkin yksinkertaisesti, että sä etit tästä C-duurin. Ja sit sä etit A-duurin, mut poistat siitä sen, lasket sen yhden sävelen siihen. Ja sit tulee tosta noin. Ja sit sä etit F:n. Ja sit sä etit G:n. Ja sitten soitat vain. 'Cause you were mine. Noin yksinkertaista, mutta palataan siihen seuraavassa videossa, miten otetaan enemmän noita mollisointuja haltuun. Tämän videon tarkoitus oli opettaa sulle, miten sä opettelet ensimmäisen barresoinnun ja mistä sä tiedät, missä kohdassa tässä E-kielellä on mikäkin sävel. Eli vielä kerran, E, se on täällä 12 nauha-oktaavissa, mutta myös tossa. Sitten tulee F. Sitten tulee Fis, sitten tulee G, sitten tulee Gis, sitten tulee A, sitten tulee Ais, sitten tulee H, sitten tulee C, sitten tulee Sis, sitten tulee Dis, D, sitten tulee Dis ja sitten tulee E. Noin helppoa se on. Kotiläksyksi mä annan teille tän, että opettelette nämä ensimmäisen kielen sävelet ja niistä muodostuvat barre-duurisoinnut. Ja osaatte ne kuin unissanne. Se kaikki vaatii vaan pitkäjänteistä treeniä ja muistiharjoitusta. Että miten ne menee. Mutta ei mitään muuta kuin hyvää päivänjatkoa. Ja muistakaa treenata. Jatketaan skulaamista seuraavalla kerralla. Muistakaa tilaa kanava, tykätä, kommentoida. Ja jos pystytte, niin jakakaa tää, niin saadaan kanava kasvuun. Kiitos paljon.